Joo, eli meidän Presto-valmiste, joka perustuu Gliocladium katenulattum-sieneen, on nyt tänä keväänä toukokuussa saanut minorius käyttölupia avomaan kohteille, muun muassa mansikalle, upotuskäsittelyyn, tyvimädän torjuntaan, kaalille, möhöjuuren torjuntaan, sipulille, fusariumin torjuntaan ja muun muassa avomaan kurkulle didymellan torjuntaan. Et nämä kaikki taudit on sellaisia, jotka viime vuosina on entistä enemmän aiheuttanut ongelmaa ja nyt on sitten saatu tämmöinen biologinen vaihtoehto niiden torjuntaan.